No niin, tässä on aamupäivän perjantaita eletty ja oikein hyvillä mielillä isäntäseurakunnan kirkkoherrana tässä ollaan. Oikein upeita luentoja ja upeita keskusteluja tuossa välillä ihan oman työporukan kanssa ja nyt sitten lounastaavalla muidenkin kanssa. Että semmoinen oikein hyvä tunnelma täällä on ja tuossa oli tuo Bill Hybelsin luento, joka aivan erikoisesti puhutteli minua ja siinä se ne tietyt keskeiset asiat, että reaalisesti osaa niin kuin nähdä sen, missä mennään työyhteisössä ja seurakunnassa ja uskalletaan siitä tehdä sitten johtopäätökset ja nähdä niitä näkyjä, tärkeitä näkyjä ja ennen kaikkea se, että määritellään ne arvot, joita sitten lähdetään toteuttamaan, eikä jäädä siihenkään tilanteeseen, että no, nyt olisi tärkeää tehdä näin ja näihin arvoihin pyrkiä, nämä on meille tärkeitä, vaan että ne pannaan sillä porukalla, millä työtä tehdään, niin todellakin niin kuin käyttöön ja toimeen. Että se oli kyllä semmoinen varsin puhutteleva ja tietysti kyllähän sitä peilaa niin kuin sitä omaa työtänsä kirkkoherrana noiden luentojen kautta. Erittäin terveellistä pysähtyä niin todella miettimään, että missä mennään. Mutta sitten myöskin, että mikä on se seuraava askel eteenpäin. Että ainakin tämä aamupäivän nämä luonnot on kyllä pysäyttänyt, mutta antanut intoa myöskin eteenpäin. Ja sitten tämä toinen luento, jossa puhuttiin työn merkityksellisyydestä ja mikä on se johtajan rooli, niin vahvisti kyllä sitä ajatusta, mikä pikkuhiljaa on syntynyt itsessä, että minun menestys ei ole tärkeää, vaan se, että se työ menee eteenpäin, jokainen työntekijä saa kokea niin onnistuvansa työssä ja se yhteisen työn näyn rakentaminen sen porukan kanssa on niin hirveän tärkeää.